Päivät 14 ja 15. Hei, olen Eija tuttutunteesta. Tervetuloa seuraamaan kirjoitushaastetta. Olemme puolivälissä. Jee! Äsken istuin nojatuolissa, nautin isomukillista tummaa kahvia ja mietin seuraavia 2 viikkoa. Toisaalta tiedän, etten muiden elämässä tapahtuvien tapahtumien ja työkuvioiden kanssa pysty välttämättä päivittäiseen videon tuottamiseen ainakaan ihan helpolla. Katsotaan, miten käy, mitä tulee vastaan. Tälle ja huomiselle päivälle on tämä seuraava tehtävä ja se sisältää yllättävän pitkästi tekstiä. Vauhdikas juoni on ratkaisevan tärkeää romaanisi menestykselle. Käytä seuraavat 2 päivää kirjasi rakenteen vahvistamiseen. Jokaisella tarinalla on alku, keskikohta ja loppu. Tarinan tasainen looginen kehitys on tarpeen. Olet hahmotellut romaanisi teeman, konfliktit ja ratkaistavat ongelmat. Olet tehnyt juonen luonnoksen. Nyt on aika viimeistellä tarinaa. Juoni, sivujuonet, hahmot, tavoitteet ja konfliktit esitellään tarinan alussa. Tavoitteenasi on vetää lukija mukaansa jännittävällä avauksella ja sitten alkaa luoda pohjaa kirjan loppuosalle. Tarinasi pituudesta ja monimutkaisuudesta riippuen alku kestää yleensä noin 30–50 ensimmäistä sivua. Tarinasi alussa esittele päähenkilöidesi ominaisuudet ja motiivit. Hahmoillesi antamasi ominaisuudet saavat lukijat välittämään heistä. Hahmoisi käytös, reaktiot, itsetutkeskelu sekä heidän jatkuvasti kehittyvät tavoitteensa herättävät lukijassa myötätuntoa ja kiinnostusta. Älä pelkää päästä hahmojesi pään sisään, paljastaa heidän sekä hirvittävimmät että jaloimmat ajatuksensa ja salaisuutensa. On tärkeää miettiä hahmojesi ristiriitoja, motivaatioita, aikomuksia ja heikkouksia heti alusta alkaen. Kun teet hahmottelun perusteellisesti, siis hahmosi syvenevät, konkretisoituvat ja tunnet heidät paremmin. Valmis käsikirjoituksesi on paljon parempi sen ansiosta. Vielä konfliktista. Vakuuta lukija ensimmäisestä lauseesta lähtien siitä, että jotain jännittävää ja mielenkiintoista on tapahtumassa tai tulee pian tapahtumaan. Konflikti on jännityksen ja mielenkiinnon perustaa. Konflikti voi olla sisäinen tai ulkoinen. Jokaisella päähenkilöllä se tulisi olla sisäisiä ristiriitoja, eli vastakkaisia haluja, uskomuksia tai sellaisia tunnelukkoja ajatuksia, joista on vaikea päästä eteenpäin. Ulkoisia konflikteja voi ja pitäisi esiintyä henkilöhahmojen välillä, mutta henkilöhahmot voivat olla ristiriidassa myös muiden asioiden, kuten esimerkiksi kohtalon kanssa. Vahva juoni antaa kaikille päähenkilöille, myös sille roistolle, sisäisiä ja ulkoisia konflikteja. Muista luoda pohja konfliktille jo hahmotelmasi alussa. Ja pidä seuraavat vinkit mielessä, kun luot mahdollisuuksia toimintaan ja jännitykseen tarinasi alussa. Pidä lukija kiinnostuneena ja hermostuneenakin hämmentävillä kontrasteilla henkilöhahmojen, miljöön ja dialogin välillä. Jos laitat 2 näennäisesti vastakkaista hahmoa peliin yhdessä, kiehdot lukijoitasi ja he jäävät selvittämään, miksi ja mitä seuraavaksi tapahtuu. Hyödynnä rytmiä, erityisesti tarinasi keskivaiheilla ja niiden läpi. Älä kiirehdi poimimaan hedelmiä liian aikaisin, eli anna asioiden kypsyä, paljasta vähän kerrallaan. Pidä lukija arvailemassa. Vedä esiin kohtauksia, joissa on sekä täpäriä pelastuksia, selityksiä. Tarjoa lukijalle epätyydyttäviä vaihtoehtoja, epätyydyttäviä vastauksia ongelmiin. Vaihtele jännitystä ja toimintaa hahmotelmassasi, vaikka vain antamalla itsellesi lupa siirrellä kohtauksia tai luoda erilaisia tilanteita. Katso sitten, mikä toimii. Rakenna tunnelmaa huolellisesti käyttämällä kuvausta, dialogia, itsetutkiskelua ja toimintaa. Joita ennakointia.
Ennakoinnin ei tulisi vastata tarinan keskeisiin kysymyksiin, vaan sen sijaan luoda mahdollisuuksia tai epävarmuustekijöitä, jotka herättävät lukijassa joko lievää tai jopa äärimmäistä jännitystä. Konflikti, jännitys ja motiivi ovat tarinasi liikkeelle panevia voimia. Luo niille pohja nyt hahmotelmassasi, niin ne saavuttavat täyden potentiaalinsa tarinassasi. Siinä oli pitkästi tehtävää ja sitä saa muutaman kerran pohtia, että mitä siellä olikaan. Itsellä on edelleen kasassa vain se 12 sivua, jota aiemmin kirjoitin, siis niin kuin semmoista konkreettisesti luonnosteltua tekstiä. Sen sijaan olen yrittänyt kehitellä hahmoja ja kohtauksia, kokonaisjuonta ja otin lopultakin käyttöön 10 vuotta sitten hankkimani Writers Cafe-ohjelman. Tuohon aikaan olin sekaantunut erääseen kirjan käännösprojektiin ja jostain syystä sen Writers Cafeen hankin. Aloin ensimmäisiä kertoja silloin mietiskellä, että voisihan sitä kirjoittaa, niin kuin kokeilla kirjoittaa itsekin jotakin. No, ohjelma on ollut käyttämättömänä, mutta hyvin toimi edelleen. Kävin katsomassa Writers Cafeen sivuja, josko sinne olisi tullut päivitystä ja olisiko voinut linkittää ja niin edelleen. Ei ole ohjelma enää myynnissä. Sen sijaan ohjasivat Jutoh-nimisen ohjelman pariin osoitteessa jutoh.com. Se on käsittääkseni myös editointiohjelma, jolla saa kirjoittamasi tekstin erilaisiin muotoihin ja formaatteihin, jos esimerkiksi haluat itse laittaa oman tuotoksesi myyntiin Kindleen tai Amazonille tai johonkin muuhun vastaavaan. Mut itse nyt siis rakennan kokonaisuutta Writers Caféhen. Nyt koen siitä kyllä ihan suoranaista hyötyä, sillä siellä saan siirreltyä kohtauksia, niitä kohtauslappuja haluamallani tavalla ja saan mietittyä sanamääriä ja prosenttimääriä. Ja mistä nämä sanaprosenttimäärät lähti, sain vinkkejä rakkaustarinan kirjoittamiseen. Ja koska oma tavoite on 50 000 sanaa, niin laskin nämä kohta kertomani prosenttiosuudet suhteutettuna siihen tavoitteeseen. Noin 1% tai viimeistään 500 sanan kohdalla päähenkilö elää arkea ja tarinasta käy ilmi jo pieni aavistus siitä, mikä on hänellä se sisäinen henkinen lukko, joka estää häntä löytämästä hyvää parisuhdetta. Noin 12% tai 6000 sanan kohdalla tapahtuu aina se ensikohtaaminen, jossa ulkoiset voimat tavalla tai toisella saavat nämä kaksi ihmistä kohtaamaan toisensa ensimmäistä kertaa. Englanninkielisessä lähteissä, jota aikaisemmin luin, tätä kutsuttiin Inciting Incident nimellä, joka siis kysyy, voiko näistä kahdesta tulla pari. Tarinan huippukohta eli kliimaksi antaa siihen vastauksen sitten aikana. Mut tuo siis 12%. Noin 25% tai 12 500 sanan kohdalla on ensimmäinen käännekohta, jossa päähenkilö ja mahdollinen rakkauden kohde eli toinen päähenkilö kiinnittyvät toisiinsa joko työelämässään olosuhteiden pakosta tai vapaa-ajalla tapahtuvan meidän on toimittava yhdessä yhtälön vuoksi tai jostain muusta syystä. Tässä kohden henkilöt myös oppivat jotakin ja sitä myöten tarinan panokset nousevat ja molempien tavoitteet tulee esiteltyä. Noin 37% tai 18 500 sanan kohdalla ilmenee ensisuudelma tai ensimmäinen intiimi hetki. Jaetaan salaisuuksia tai henkilökohtaisia totuuksia, vietetään mukavaa yhteistä aikaa ja aletaan ajatella, että ehkä se rakkaus tuon ihmisen kanssa ei olisikaan niin paha juttu kuin aluksi tuntui. Puolivälissä eli noin 50% kohdalla saattaa pari nukkua yhdessä, tunnustaa rakkautensa toisilleen. Kokonaisuus voi näyttää ensin siltä, että he ovat valmiit elämään elämäänsä onnellisena yhdessä, kunnes näyttää siltä, ettei toinen koskaan voikaan rakastaa toista. Tai päättääkin, että hänen on sittenkin valittava omat tavoitteensa tuon toisen ihmisen rakastamisen sijaan.
Kohta houkuttelee päähenkilöt miettimään, keitä he todella ovat ja mitä he elämältä oikeasti haluavat. Noin 62% tai 31 000 sanan kohdalla päästään tutkimaan päähenkilöiden henkisiä kiemuroita, tunnelukkoja. Niitähän on vähän tuolla jo väläytelty, mutta tässä kohdin hieman vahvemmin. Päähenkilöiden on voitettava pelkonsa tai vapauduttava joistakin tunnelukoista, jotta hän tai he voivat saada elämänsä aidon rakkauden. Tässäkin kohden näyttää, että heidän läheisyytensä kasvaa, mutta sitten se päähenkilön toisen tai molempien pelko tai sellainen hankala ennakkoasenne tai tunnelukko alkaa nostaa päätään ja tulee esteeksi, kunnes se on selvitetty. Esimerkiksi ajatteleeko päähenkilösi, että kaikki miehet ovat pettureita tai ettei uraa ja parisuhdetta voi yhdistää. Tai jos on parisuhteessa, niin on myös ongelmissa tai että naiset on kurjia, ettei ainoakaan kunnollisen miehen kannata niihin sitoutua. Noin 75% tai 37 500 sanan kohdalla on toinen käännekohta. Näytä, että molemmilla päähenkilöillä on varaa valita parisuhteen ja uran tai pelkojen väliltä. Tosin jompikumpi valitsee sen pelon tässä. Eli tässä tapahtuu se kaikkein pahin asia, mitä tuolle päähenkilölle voi tarinassa tapahtua. Hän kokee tulleensa petetyksi. Hän näkee, kuinka hänen aiemmin kokemansa epäilyt ja huolet alkavat käydä toteen. Ja se, jota hän kuvitteli rakastavansa, onkin juuri niin paha ja kurja kuin mitä hän pahimmissa peloissaan epäili. Tilanne siis päättyy eroon ja yhteinen parisuhde on ehdottomasti poissuljettu. Sillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Noin 88% tai 44 000 sanan kohdalla on päähenkilö syvällä kriisissä. Rämpii siellä synkimmissä pohjamudissa ja miettii. Hän toisaalta tajuaa niitä omia sisäisiä ongelmiaan ja ulkoista kokonaisuutta. Hän keksii, miten sitä tilannetta voi korjata, mutta hänen tai heidän molempien tulee päättää ensin, että onko tämä kaikki sen arvoista. Kannattaako käydä läpi kaikki tämä tuska ja henkinen kasvu ja ongelmavyyhtien oikaisu ja siten siis valita se aito rakkaus ja onni. Vai jatkaako hän kuten ennenkin, eli yksin ja uraa palvoen? Tässä kohden päähenkilö oppii tarinan teeman tai elämän opetuksen, jos siis on oppiakseen. Noin 98% tai 49 000 sanan kohdalla on aika tehdä lukija onnelliseksi ja näyttää lukijalle, millaista elämä on nyt, kun he onnistuivat, antautuivat todelliselle rakkaudelle ja elävät onnellisena elämänsä loppuun saakka. Eli tässä oli 2 päivän edestä videoraporttia. Minä jatkan kohtauspalapelin ja juonien kehittelyn ja ohjeiden kertauksen parissa. Ei muuta kuin kirjoittamisen iloa sinullekin. Hei vaan!